on ilmeisesti tänään nyt sitten niin ruma, että tää kamera ei halua tarkentaa muhun. Mut voidaan me kuvata tää video näinkin. Hello ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä kerron tarinat mun tatuointien takaa. Ja mullahan tosiaan on 6 tatuointia. Ja mä otin mun ensimmäisen tatuoinnin viime kesänä. Täytyy myöntää, että olen ehkä jollain tasolla jäänyt koukkuun. Koska alle vuodessa 6 tatuointia. Ja varmasti osa ajattelee sille, että hui apua kauheeta, että nyt se vaan ottaa noita tatuointia ja se tulee katumaan vanhana. Mutta itse asiassa aika moni näistä tatuoineista on sellaisia, mitä mä oon miettinyt tosi pitkään. Osaa tatuoineista mä oon miettinyt jopa 3 vuotta. Ja syy miksi mä oon odottanut niiden ottamista 3 vuotta on ollut se, että mä oon pelottanut, että tatuoinnin ottaminen sattuu niin paljon, että mä en kestä sitä kipua. Ja sitten kun mä otin sen ekan tatuoinnin ja kuten näette, selvisin hengissä siitä, niin sit mä olin... Se kynnys niin kuin madaltui ottaa sitten se seuraava tatuointi. Moni onkin kysynyt, että sattuuko tatuointien ottaminen, niin mä kuvailisin sitä niin kuin siihen, että kun on terävä lyykynä ja jos sä hinkkaat sun ihoa edestakaisin sillä, se tuntuu siltä, eli se sattuu, mutta sen kyllä kestää. Toki riippuu tosi paljon siitä, että mihin kohtaan saatat tatuoinnin ja minkä paksusta viivaa tehdään. Kaikilla on niin kuin oma henkilökohtainen kipukynnys. Mun kipukynnys on ihan niin kuin 0. Mä en kestä niin kuin yhtään mitään. Mutta mä selvisin siitä. Mä lupaan, että myös sä selviät siitä, jos siellä nyt on joku, joka harkitsee tatuoinnin ottamista. Eiköhän aloita ensimmäisestä tatuoinnista. Ja mun ensimmäinen tatuointi oli tää risti tähän mun ranteeseen. Ja tää on sellainen tatuointi, mitä mä oon miettinyt kaikista pisimpään. Sen takia mä valitsin sen myös ensimmäiseksi tatuoinniksi. Ja sen lisäksi myös, että tämä on, merkitsee minulle erittäin paljon. Ja tää on myös hyvin yksinkertainen ja simppeli, joten pysty silleen testaamaan, että kuinka paljon se tatuoiminen sattuu. Osa on ihmetellyt sitä, että miksi mä olen ottanut ristitatuoinnin, että en mä vaikuta sellaiselta ihmiseltä, jolle uskonto on lähellä sydäntä. Moni ei tiedä sitä, että mä olen saanut aika uskonnollisen kasvatuksen, nimittäin mä olen pieneltä paikkakunnalta Kemijärveltä, siellä on 8000 asukasta. Ja siellä oikeastaan kaikki kerhotoiminta ja muukin toiminta, mitä on lapsille ja nuorille, on seurakunnan järjestämää. Ja myös mun äiti on aika uskonnollinen, joten meillä on ollut enkelitauluja makkarissa ja ollaan kerätty enkelikiiltokuvia. Onko se kiiltokuvia? Keräilläänköhän nykyään näin kiiltokuvia? Ei varmaan. Ja lapsuusiän jälkeen mä olen ollut isossa koulutuksessa, jätin sen kylläkin valitettavasti kesken, koska teini ihan temmellykset veivät mennessään, sanotaan näin. Ja vaikka mä en rukoile enää joka ilta kuten yläasteella, uskonto on silti mulle tosi tärkeä osa elämää. Ja mulle uskonto merkitsee syntymää, elämää ja kuolemaa. Ja se mihin mä uskon on... Se on voima. Mä en tiedä niinku, että mitä se on tai mikä se on. Mä en osaa selittää sitä. Mut mä uskon, että on olemassa sellainen voima, joka pitää meidän yhteiskunnan kasassa. Se tuo ihmiset yhteen, se antaa voimaa, se tuo lohtua, pelastusta, se rakastaa ja hyväksyy kaikki. Se on niin kuin tälleen lyhyesti selitettynä se, mihin mä uskon. Mä olen tehnyt tästä tatuoinnista kokonaan niin kuin oman postauksen mun blogiin, missä mä selitän vähän tarkemmin. Mä voin pistää linkin tonne alas sekä tonne ylös, niin voitte klikata siihen, jos haluatte lukea enemmän. Mun toinen tatuointi oli tämä, ja olen käynyt ottamassa tämän Andrei Sulimilla, kuten itse asiassa kaikki mun tatuoinnit. Musta onkin ollut ihanaa, että Andrei on tehnyt mun ensimmäisen tatuoinnin ja mun kaikki tatuoinnit myöskin, koska kuitenkin ensimmäisiä tatuointeja on vain 1. Andrei toiselle tosi paljon lisäarvoa, koska se on oikeesti niin kuin todella sellainen taiteilijaluonne. Mä voisin käydä vaikka tatuoimassa koko mun selän, ihan vaan sen takia, että mä saisin kuunnella koko päivän Andrein tarinoita hänen elämästään. Ja voi itse asiassa pistää Andrein Instagram-tilin tonne alle. Tämä on siis toinen tatuointi, ja tää tatuointi on sellainen, että kun mä aloin suunnittelemaan, että mä haluan niinku tollasen ruusun ja sit tommoset kehykset sen ympärille, mulla tuli jotenkin sellainen olo, että tää tatuointi on jotenkin mun äidille. Me istuttiin viime kesällä, loppukesästä, mun isoveljen terassilla ja nautittiin siinä viiniä ja siinä oli melkein koko meidän perhe, mun sisarukset ja näin, ja
Sitten puhuttiin mun tatuoinneista, tai tosta mun ensimmäisestä tatuoinnista ja siitä, että jos mä ottaa lisää tatuointeja. Ja sitten mä kerroin, että mä oon ottamassa tällaisen tatuoinnin. Sitten mun äiti oli siinä vieressä ja mä sanoin äidille silleen, että jotenkin musta tuntuu, että tää tatuointi, minkä mä voin ottaa, että tatuointi on sulle. Mun äiti sanoi, että hän on itse asiassa syntynyt ruusun päivänä. Sitten kun mun äiti kertoi tämän, mä olin silleen, että totta, että äiti on sanonut ton jo niin kuin aiemminkin. Mä en tiedä, onko tää nyt sit joku alitajuntainen juttu, että mun sit tuli tästä jotenkin äiti mieleen. Mun kolmas tatuointi löytyy mun jalasta, tai itse asiassa nilkasta. Se on 94. Ja kuten arvata saattaa, niin se on mun syntymävuosi. Syy, miksi halusin tatuoida 94 mun nilkkaan, on se, että mä en tiedä, onko kaikilla silleen, että se oma syntymävuosi, se niin kun luku, että se tuntuu jotenkin tosi henkilökohtaiselta ja se näyttää tosi niin kuin visuaalisesti kivalta. Ja mä oon pistänyt merkille, että jotenkin siihen aikaan, joitain 2010, kun oli paljon niitä paitoja, missä on joku vuosiluku tai näin, niin siinä oli tosi usein 94. Itse asiassa Valtterin äiti joskus tyyliin osti meille paidat, kun se oli nähnyt kaupassa semmoset paidat, missä on 94 ja Valtteri on syntynyt kanssa 94, niin hän osti meille sellaiset paidat ja muutenkin silleen H&M:llä on näkynyt sellaisia paitoja tosi paljon, missä on luku 94. Joten ehkä se on yleisesti kaikkien mielessä jotenkin visuaalisen näköinen. En tiedä. Mutta mun mielestä se on kivan näköinen. Mun neljännestä tatuoinnista on kuulemma keskusteltu aika paljonkin keskustelupalstoilla muun muassa, että mitä se tarkoittaa. Elikkä mulla on tässä kirjaimet VMMJM. Elikkä Ville, Maria, Mikko, Janne, Matti. Eli siinä on minä sekä mun sisaruksien etunimen ensimmäinen kirjain, ja noin on vanhimmasta nuorimpaan. Ja idea tohon lähti siitä, että mun isällä, eli meidän niin kun lapsuuden kodissa, niin siellä on sellainen naulakka, minkä mun sisko on itse asiassa tehnyt. Ja siinä on jokaisen nupin yläpuolella on niin kun noin meidän etunimen ensimmäiset kirjaimet, joten idea lähti tähän tatuoinnin itse asiassa siitä, en tiedä niin kuin miten, mutta muistaakseni tämä lähti tämä ajatus siitä, että mä mietin, että mä haluan jonkun tatuoinnin, joka on niin kuin kaikille mun sisaruksille, koska ne on mulle ihan äärimmäisen rakkaita. Eli tää ei ole mikään yleinen lyhenne jostain yrityksestä tai mistään. Mun viides tatuointi löytyy tästä, elikkä se on tämä hengari, ja tämä on myös tatuointi, joka herätti paljon keskustelua keskustelupalstoilla kuulemani mukaan. Nimittäin tästä oltiin arveltu, että tarkoittaakohan tää aborttia, että ilmeisesti niin kun abortin tehneet, en tiedä onko tämä fakta, mutta siis jotkut abortin tehneet ovat niin kun tatuoineet hengarin. Toinen, mitä veikattiin, on se, että mä vaan tykkään hengareista niin paljon, mutta ehkä kuitenkin loogisin selitys tälle tatuoinnille on se, että mä työskentelen aika voimakkaasti muodin parissa. Se on aika iso osa mun elämää, tää kaikki somejuttu ja tällainen, koska kuitenkin ehkä mun tekeminen painottuu jollain tapaa niin kuin muotiin ja lifestyliin. Tää tatuointi on myös osittain sille, mutta perimmäinen syy, miksi mä otin tämän tatuoinnin, on se, että mulla on tekstiili- ja vaatetusalan tutkinto. Silloin kun mä muutin Oulusta Helsinkiin, joskus noin kai 5 vuotta sitten, en muista enää, silloin Oulussa mä opiskelin juurikin tekstiili- ja vaatetusalaa. Ja mun piti saada silloin, kun mä muutin Helsinkiin näiden kaikkien somejuttujen ja blogijuttujen ja tällaisten vuoksi, sekä myös ehkä Valtterinkin vuoksi, täytyy myöntää, niin mun piti saada siirto erääseen kouluun, että mä pystyn siellä jatkaa mun opinnot loppuun. Ja mulla oltiin luvattu jo se opiskelupaikka sieltä niin kuin suullisesti ja sähköpostitse. Mutta sitten, kun mä olin jo muuttanut kaikki tavarani ja kaiken elämäni tänne Helsinkiin, niin sit mulle sanottiinkin sieltä koulusta, että et sä itse asiassa pääsekään tänne. Et me ei haluta sua, mut en nyt mene enempää yksityiskohtiin. Joten sitten mulle tuli välivuosi, ja se oli ihan hyvä, koska sit mä pystyin keskittymään kaikkiin blogijuttuihin. Kun vuosi oli kulunut, mä tiesin, että mä itse henkilökohtaisesti ajattelen sillä tavalla, tai niin kun mulla on ihan sama, että mitä muut tekee elämällään, mutta mä ajattelen silleen, tai mä itse henkilökohtaisesti halusin, että peruskoulun jälkeen mulla on joku ammattitutkinto ennen kuin mä lähden tekemään töitä yrittäjänä tai jatkan töitä yrittäjänä, niin mä haluan myös jonkun ammattitutkinnon. Ja etenkin kun mä olin käynyt sitä koulua jo 2 vuotta, niin mä ajattelin silleen, että mulla on niin kuin about noin vuosi jäljellä, että mä haluan saada sen tutkinnon itselleni. Mutta silti saman aikaan mulla oli tosi paljon niin kuin kaikkia somehommia. Mä olin oikeasti tosi kiireinen, mietin sen, että miten mä saan niin kuin yhdistettyä somen ja niin kuin ton yrittämisen
siihen kouluun. Ja mä puntaroin tosi paljon sitä, mua ahisti mennä kouluun, että siellä on uudet ihmiset ja ne tulee olemaan suurimmaksi osaksi ehkä niin kuin eri-ikäisiä kuin mä. Sitten se, että tunnenkohan mä itseni tosi ulkopuoliseksi siellä, koska mä tiesin, että sitten kun mä menen jatkamaan mun opintoja, niin se tulee olemaan semmoinen luokka, joka on jo opiskellut yhdessä 1-2 vuotta. Ylipäätänsä totta kai niin kuin uuteen kouluun meneminen jännittää tosi paljon. Lopulta sisäisten taisteluiden jälkeen mä sain laitettua hakemuksen tonne erääseen kouluun ja pääsin sinne opiskelemaan. Ja siellä koulussa mä kävin sitten mun opinnot loppuun. Saman aikaan mä tein näitä somejuttuja yrittäjänä, sitten työskentelin myös Glitterissä ja tein aika monta tuntia viikossa. Se oli tosi raskasta aikaa, se about 1,5 vuotta. Se on ollut ehkä elämäni raskainta aikaa, koska pelkästään niin kuin yrittäjänä ei aina ole kovinkaan helppoa, sanotaan näin. Ja tosiaan sitten kun mä valmistuin sieltä koulusta, niin mä sain vain sen todistuksen, koska mä en pitänyt oikeastaan mitään silleen valmistujaisjuhlia. Mä olin vaan silleen, jaa, kun se tuli mulle tyyliin postissa, ok, silleen, että mä olen niin kuin taistellut, ja sit kun se todistus tuli, mulla oli vaan sellainen olo, että no, mitäs tässä nyt sitten, kiva paperilappu, laitan tämän kansioon, mappiin ja tonne kaapin perälle. Mä halusin ottaa niin kuin tatuoinnin muistuttamaan itseni siitä, että mä tein sen, että mä niin kuin hankin itselleni tutkinnon kaikista kiireistä huolimatta. Mun uusimman tatuoinnin, eli tämän perhosen, mä olen ottanut helmikuussa. Tää tatuointi merkkaa mulle tosi paljon. Silloin aika paljon nuorempana, kun oltiin mun perheen kanssa, me kaikki, niin kun mun vanhemmat ja mun neljäsarusta, niin mentiin yhtenä kesäpäivänä rannalle ja me mentiin sinne veneellä. Ja se päivä oli niin kun tosi, tosi ihana, niin kun muistan sen jotenkin tosi, tosi tarkasti. Ja muistan mun pikkuveljen kanssa, me jahdattiin sellaista perhosta ja ok, ei tää tarkoita oikeesti yhtään mitään. Siis tää oli vaan kiva kuva, minkä mä halusin mun käteen. Täällä ei oikeesti mitään syvällisempää merkitystä. Ja tästä päästäänkin aasinsiltana siihen niin kun mun mielipiteeseen siitä, että tarviiko tatuoinnilla olla mitään syvällisempää tarinaa vai voiko vaan ottaa niin kun tatuoinnin ihan vaan sen takia, että se on nätti kuva. Tatuoiminen on taidetta. Taidetta voi olla taulu, joka herättää pelkästään esteettisyyden tunteita, että sen ei tarvi välttämättä herättää mitään, ilmaista mitään mielipiteitä. Tatuoinnilla ei tarvi olla mitään syvällisempää merkitystä kuin se, että ne tuottaa mielihyvää. Ja ehkä me jollain tasolla vertaisisin sitä siihen, että jos sä vaikka käyt tekee jotain kauneusleikkauksia tai otat täyteaineita tai muuta, niin ihan samalla tavalla siinä sä muokkaat sun kehoasi silleen, että se miellyttää sua. Mutta tässä oli tarinat mun tatuointien takaa ja mun sellaisia tulevia tatuointisuunnitelmia, niitä on paljon. Ja sen jälkeen, kun mä oon ottanut ensimmäisen tatuoinnin ja pikkuhiljaa lisää niitä, mun lähipiiristä on kysytty, että eiks mua niin kun mietitytä se, että joskus mä vaikka haen jotain työpaikkaa, missä mun tatuoinnit koituu ongelmaksi. Mä sanoisin, että näin 2018 varmasti joissain työpaikoilla se voi koitua silleen niin kun ongelmaksi, mutta aika harvoissa paikoissa tai ainakaan sellaisissa paikoissa, missä mä haluaisin työskennellä. Ja ylipäätänsä se, että mä en ikinä hakisi työpaikkaan, jossa tatuoinnit olisi ongelma sille niin kuin niille niin kuin työntekijöille tai mun pomolle. Tai että mä en halua työskennellä semmoisessa ilmapiirissä, missä ajatellaan, että tatuoinnit on nyt jotenkin väärin ja että ne nyt niin kuin antaa jonkun huonon kuvan. Nyt mä sanon kiitokset teille, että jaksoitte katsoa tämän videon loppuun saakka. Ja muistakaa tilata mun kanava, että saatte ilmoituksen mun seuraavasta videosta. Muistakaa myös painaa sitä kelloa siinä tilanappulan vieressä. Kertokaa tonne alas, että onko teillä tatuointeja, millaisia tatuointeja teillä on. Tai mitä mieltä te olette tatuoinneista. Pitääkö tatuoinneilla olla teidän mielestä tarina? Vai voiko ottaa tatuoinne vaan sen takia, että se näyttää esteettisesti kivalta ja se koristaa sun kehoasi? Mä sanon teille nyt moikat ja kiitos kun katsoitte tämän videon.
Woo-hoo!